Simba. Rest in peace, King. En minä tiedä. Lauma valkoontui ja hän halusivat munani. Isäni tuli pelastamaan minut, mutta hän saikin itse kylvästä. Et tietenkään tahallasi, mutta ilman sinun pyllyäsi kuningas vielä eläisi. Pelimies kuoli. Kukas nyt joutuu äitiäsi höyläämään? Välitalon Esko. No ei nyt taas mitään eskoja. Mene pois. Äläkä ikinä palaa. Räiskätkää. Niin, anna sitä munaa tai emme niille ikinä saa munaani. Muna! Kohta saadaan munaa! Oh.